Eli moikka taas kaikki uudet katsojat ja seuraajat ja kaikki, vaikka mulla ei ole. Tässä videossa me aloitetaan tätä. Tää on maalattu. Jotkut tietää Lankkukuski-kanavalta. Tämän käddi vaihtaa, että me laitetaan tämä sillä, että mä voin vaihtaa tämän. Kattokaa. Niin aloitan. Täällä ei ole moottoria, ei akkua, ei missään nurkassa ovipahveja, muita nivelksiä. Aloitettu drifteri ja rälläköity ovesta nuoja. Toisella puolella on isompi tuo reikä. Ja ei ole ovikahvojakaan enää täällä takana. Ja joo. Katsotaan, että osuuko toiseen sieltä 2-4. Oho, on kyllä hyvin osattu pakittaa. Eli raavi. Se menee ihan näppärästi. Ja mä painan liikaa. Noniin, eli mä otan tämän itselleni. Sitten otan koko pellin. Niin mä voin ottaa tuon sitten. Tämänkin mä otan itselle. Ralli. No tosta. Tuosta kohin. Se saa ottaa. Jätän. Kaikki. Mutta no lattiolta pitää katsoa mitä tärkeitä on. No, tuulilla siis on tommonen crackki. Kato no. No, laitetaan no-tilaa. Noin, no. Tää nupukka on tosi hyvin kiinni. Vitsi kun mä... kato tässä tämä. Tässä on vakionubbi. Vakionuppi. Noin, nyt sillä on toi. Tää näkyy Ricky. Maistuu. Nyt, tän kun mä näytän, niin jotkut tietää monta pyttynen tää ennen on ollut. Tiedättekö? Monta pyttynen. Nyt en tiedä. 601 200 diiseli. Ollut Jumalaan 604 vain tuo imupessä. Pistetään tuo tuohon. No. Lentää kohta päälle, niin lentääkin. Ei se lennä mihinkään siitä. No lentää se. Miksi mä en vaan usko itseäni? No nyt tää johtamani poikki. Oi. Nyt vaan siivotaan minun Mercedes. Ai niin joo, vitsi.
vitsi. Tähän autoon. Minun farmarimerssuun tulee nuo chap tuning karsit ja tuohon autoon tulee nämä facelifti rikkinäiset ja vettä tuohon asti. Eli tämä on mikä moottori. Mikäs muukaan kuin Jumala M602. Viiki Pykkönen. Joo. Hei hei!